markkinamalliehdotuksen lävitse. Tässä näkyy nämä, mitä siihen liittyy nämä dokumentit. Eli siellä on yhteensä 4 lainsäädäntöehdotusta. Siellä on sähkömarkkinadirektiivi, sähkömarkkina-asetus, sitten on tämä niin sanottu EISER-asetus, eli näiden sääntelyviranomaisten yhteistyöelimen tai niitä koskevan asetuksen muutos, ja sitten on riskeihin varautumisen asetus. Ja niitä asetuksia tosiaan käsittelee. Ja siinä nyt, niin kuin sanottu, Päivi sanoi, niin näissä oli valtavat määrät erilaisia vaikutusten arviointeja ja muita raportteja tässä kylkiäisenä, tuossa niitä osa näkyy. Mutta mä tosiaan, nämä on kaikki nyt nipussa, että mä en erittele näitä erikseen, että koitan sitä aina muistella, että missä kohtaa nämä nyt olikaan tai missä säädöksessä sitten kyseinen kohta. Mutta mä käyn nämä ensin läpi niin, että mitä niin kun, tai siis koko paketinkin tämän niin kun Suomen kannan kautta, eli käyn ensin läpi, mitä kannatetaan, mihinkä suhtaudutaan varauksellisesti ja sitten miten suorastaan vastustetaan tässä paketissa. Mutta noin yleisesti, niin tämä sähkömarkkinapaketti oli varsin hyvä meidän kannalta. Et siellä korostetaan näitä tämmöisiä markkinapohjaisia toimintamalleja ja niin kun, tai oikeastaan se on se, niin kun se läpileikkaava kaikissa, että se markkinaehtoisuus on se, miten sähkömarkkinoita pitää viedä niin kun eteenpäin. Vähän jopa oksymoroni sinällään, että niin kun markkinaehtoinen markkina, mutta sitä niin kun mekanismia vahvistetaan tässä nyt kuitenkin edelleen. Ja sitten nämä tämmöiset vastuukysymykset tässä näin, että kun on markkinoista kysymys, että ei sinne nyt sitten vapaasti vaan kaikkia päästetä ellestämään, vaan että sitten kun sinne osallistuu, niin pitää olla tiettyjä vastuita ja ne olisi sitten samat kaikille toimijoille. Ja sitten verkkoon pääsy ja niin kuin tämä voimalaitosten ja tuotantoyksiköiden ajojärjestyksen määrittely pitäisi olla markkinaehtoista. Mites kuluttajat? No siinä se tulee seuraavaksi. Ja tämä on se, että vastuu kuluttajille. On. Ja tosiaan kuluttaja on otettu tässä keskiöön tässä ehdotuksessa ja sitä me ehdottomasti kannatetaan, että kuluttajalle tässä myös täytyy jotain tulla, että tämä pitää niin kuin, kuluttajan pitää tästä myös saada tästä muutoksesta jotain. Ja mitä siellä ehdotetaan, niin siellä pyritään eroon säännellyistä hinnoista jälleen kerran. Saapa nähdä, miten siinä käy. Siellä itäisestä Euroopasta tulee aika paljon vastustusta tähän näin, mutta meillähän tämä ei tietysti ongelmaa aiheuta. Sitten korostetaan näitä älymittareiden roolia ja annetaan oikeus kaikille, tai siis että kaikilla pitäisi olla oikeus saada tämä älymittari sitten kotiinsa, joka sitten mahdollistaa erilaisten joustavien hinnoitteluiden saamisen sitten asiakkaalle ja mahdollistaa oman tuotannon paremman hallinnan ja myöskin sitten korostetaan näitä energiayhteisöjä ja näitä tietysti kaikkia periaatteita lähtökohtaisesti kannatetaan, että ja tämä energiayhteisö, niin kun siihenkin me suhtaudutaan positiivisesti, joskin se on hyvin epämääräinen se määrittely siellä tällä hetkellä, ja siihen toivotaan tarkennuksia kyllä. No sitten kuluttajaa koskee vielä, niin siellä kiinnitetään huomiota laskuihin. Pitäisi olla selkeitä ja mitä kaikkea tietoja siinä laskuissa pitää kertoa. Täällä on erillinen, joka maassa erillinen vertailusivusto näille sähkötarjouksille, sähkösopimuksille. Ja sitten haavoittuvat asiakkaat pitäisi hoitaa pääasiassa sosiaalipolitiikan kautta, eikä niinkään energiapolitiikalla. Ja sitten pitäisi vielä energiaköyhyyttä seurata. Mutta tosiaan niin kuin näitä hyvin pitkälle kannatetaan. Osa niistä ehdotuksista menee aika niin kuin hyvinkin tarkoiksi. Esimerkiksi tämä laskutusasia, me nyt ehkä nyt katsotaan, että se nyt EU-asia olisi, mutta että ne, mitä siellä on ehdotettu, niin ne on ihan ok. No sitten siellä selkeytetään näiden monopoli
toimijoiden eli verkkoyhtiöiden ja markkinatoimijoiden rooleja ennen kaikkea koskien sähköistä liikennettä tai latauspalveluita ja sitten tätä varastointia. Ja nämä olisi niin kuin lähtökohtaisesti molemmat olisi niin kuin markkinaehtoista toimintaa. Tässä varastoinnissa ennen kaikkea, niin siellä sitten jätetään kuitenkin semmoinen mahdollisuus niille verkkoyhtiöille käyttää sitä varastoja omiin tarkoituksiinsa, niin kuin jos näyttää siltä, että ne ei sitten kilpailutuksen kautta saa sitä varastoa sinne, mitkä ne haluaa. No sitten siellä on tehty näihin kapasiteettimekanismeihin, eli tälle sähkön tuotannon, miten tätä nyt voisi sanoa, ehkä se voi näin niin kuin pohjoismaisesta näkökulmasta katsoa olevan tukimekanismi, niin sille, näiden kapasiteettimekanismien pystyttämisellä asetetaan erilaisia rajoituksia ja reunaehtoja ennen kaikkea, että tehdään esimerkiksi tämmöinen yhteinen menetelmä sille, että miten arvioidaan, että onko tarvetta näille kapasiteettimekanismeille. Ja sitten nämä mekanismit myös pitää avata sitten rajat ylittävälle tai toisessa maassa olevalle kapasiteetille. Ja sitten esitetään vielä tämmöistä päästörajaa, minkä yli sitten nämä voimalaitokset, mitkä tähän mekanismiin osallistuu, niin ei saa mennä. Ja lähtökohtaisesti me näistäkin pidetään niitä hyvinä, eli nämä selkeyttää sitä tilannetta ja yhteiset arviointikriteerit aina auttaa. Ja se on se tärkein, että kuitenkin se jää kansalliseen harkintaan, että koska se katsotaan olevan tarpeellista, se, niin se, tai mikä se raja sitten on, että koska niitä mekanismeja ruvetaan kuhunkin maahan rakentamaan. Mutta sitten tämä päästöraja, niin se me katsotaan ainakin meidän tämän tehoreservin osalta tarpeettomaksi, koska se ei käytännössä meidän päästöjä tulisi vähentää. Se vain nostaisi meidän kustannuksia, kun ne nyt reservissä olevat laitokset jouduttaisiin sieltä pukkaamaan pois ja mitään meillä ei olisi tilalle käytännössä sinne ottaa. Että se joko sitten jouduttaisiin rakentamaan uusia laitoksia tai sitten ottamaan niitä markkinoilta, jolloin tilanne vaan huononisi. No sitten tämä sähköalan riskeihin varautuminen, se ehdotus kokonaisuudessaan oli varsin hyvä ja se pääpaino siellä oli näissä markkinaehtoisissa toimissa. Eli niin pitkälle käytetään niitä markkinoita, kun on mahdollista tämmöisissä kriisitilanteissakin ja sitten vasta otetaan käyttöön muita keinoja. No sitten nämä, mihinkä me vähän varauksellisemmin suhtaudutaan, niin siellä esitettiin tätä tasejakson lyhentämistä 15 minuuttiin, eli tämä on nyt se käytännössä tarkoittaa sitä, että millä kunkin sähkökaupan osapuolen tämä ostot ja myynnit selvitetään, että ne on tasapainossa. Me mentiin takaisin tuohon. Niin sinne on nyt ehdotetaan vuotta 2025 siihen, koska tämä 15 minuutin taseselvitysjakso pitäisi olla käytössä, ja tämä on meille oikeastaan se aikaisin, mikä se on niin kuin järkevintä tällä meidän infrastruktuurilla, eli tässä se rajoitteen osoittaa nämä meidän älymittarit. Eli siihen on tehty iso panostus tässä ihan viime vuosina, ja sitten on tullut tämä ehdotus, ja nyt se, niin kuin aikaisemmin se ehdotus on ollut jopa vuosi 19, kun tämä pitäisi ottaa käyttöön, ja oikeastaan me ollaan yksin sitten saatu tämä vuosi 25 sinne ehdotuksiin, niin tämä on meille hyväksyttävissä, mutta täytyy toivoa, että se nyt ei sitä kovasti kiristy, että pystytään hyväksikäyttämään tämä meidän infrastruktuuri sitten täysmääräisesti. No sitten siellä ehdotetaan näistä hintakatoista ja lattioista, mitä eri sähkömarkkinapaikoilla on, niin niiden huomattavaa nostamista tämmöiseen value of lost load -arvoon. Sinällään niin kuin idea on hyvä, että annetaan markkinoiden toimia niin kauan kuin vaan mahdollista. Mutta
se, että me ruvetaan määrittelemään tämmöistä kummallista. Eli tämä value of lost load tarkoittaa siis sitä, että sillä tarkoitetaan sitä hintaa, mitkä kuluttajat on valmiita maksamaan siitä, että niiltä ei katkaista vielä sähköjä. Eli puhutaan niin kuin suuruusluokaltaan 15-20 000 euroa megawattitunnilta, ja se riippuu asiakkaasta ja riippuu vuoden ajasta. Ja nyt sitten siellä ehdotetaan, että kaikilla markkinapaikoilla olisi se sama katto, ja se olisi tämä value of lost load. Niin se on hyvin epämääräistä. Ja se pääasia tässä kuitenkin pitäisi olla se, että markkinat toimii, ja se hintakatto ei rajoita sitä, niin sitä markkinoiden toimintaa, niin miksi me sitten pitäisi heittäytyä tämmöisen kummallisen määritelmän kimppuun. Ja toisaalta sitten nähdään myöskin se, että eri markkinapaikoilla pitäisi olla mahdollista olla erilainen hintakatto, koska niillä on hyvin erilainen rooli tässä sähköjärjestelmän tasapainottamisessa. Ja mitä lähemmäs mennään sitä käyttötuntia, niin sitä korkeampi se hintakin pitää olla, koska silloin se tavallaan kriittisyys on suurempaa. No sitten tosiaan tämä paikallisen energiayhteisön määritelmä, mitä tässä nyt on jo monta kertaa sivuttu, niin se on hyvin epämääräinen, ja se komissio ei itsekään tiedä, että mitä ne hakee tai niin kuin tarkoittaa sillä. Ja niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin jo, niin sitä se voi lukea myös niin, että me rikottaisiin tämä verkkomonopoli. Ja tämä tietysti jotkut taputtaa käsiään yhteen, että tämä on hyvä juttu, että nyt rikotaan monopoli roskiin ja näin, mutta että jostain syystä meillä nämä monopolit on, että sille on ihan niin kuin taloudelliset perusteet, että jos me ruvetaan tähän rakentamaan kaksinkertaista verkkoa, niin ei se ainakaan halvemmaksi tule. Ja se nykyinen sanamuoto siellä käytännössä mahdollistaisi tämmöisen niin kuin rusinoiden noukkimisen pullista, eli sanotaan, niin kuin kaupunkien keskustat voisi perustaa oman tämmöisen energiayhteisönsä tuosta vaan ja pistäisi kaksi paneelia katolle, ja se olisi sitten energiayhteisö. Ja sitten se maaseutuverkko olisi sitä omaansa. Että tässä on kuitenkin aina pieni tämmöinen sosialisointifunktio tällä verkkotariffilla, että toki jos siihen halutaan mennä, niin voidaan toki sitäkin edistää, mutta että lähtökohtaisesti me ei pidä sitä hyvänä ideana. No sitten tämä itsenäinen tai aggregaattori on yksi semmoinen uusi termi, mitä siellä kovasti tuodaan esille. Eli se on tämmöinen toimija, joka kokoisi tämmöisiä pieniä kuluttajia ja tuottajia yhteen ja tarjoaisi niitä sitten tällä yhdistettynä markkinapaikoille. Suomessa käytännössä on tällä hetkellä sähkön myyjä, joka näin tekee. Mutta nyt täällä ehdotetaan tämmöistä itsenäistä aggregaattoria, joka toimisi sitten sen kyseisen kuluttajan myyjän ohi käytännössä, että se ei olisi se myyjä, vaan se olisi ihan itsenäinen toimija siitä. Niin tämä on myös vähän semmoinen merkillinen ehdotus, että se aiheuttaa aikamoisia ongelmia sitten sille myyjälle, jos sitten sen taseessa on paljon tämmöisen aggregaattorin kuormaa, joka sitten yhtäkkiä rupeaa heiluttelemaan sitä sen kuormaa. Ja tässä totta kai tämmöiset niin kuin on kompensoinneilla ratkaistavissa olevia asioita, mutta se monimutkaistaa hirveästi asioita, ja silloin jos näihin kompensointeihin mennään, niin sitten myöskin ne nähtävissä olevat hyödyt vähenee aika merkittävästi. Joo. Tarkoittaa sitä, että tässä esityksessä niillä jos tasevastuuta on aggregaattorilla vai? No tässä on se siis niillä on tasevastuu, tämä on komissiolta varmistettu, mutta me ei olla oikein ymmärretty, että mitä se sitten tarkoittaa tämmöisessä tilanteessa, että jos joku vähentää jonkun kuormaa, niin mistä se oikeasti vastaa? Ja miten se määritellään se vähenemä? Ja miten se mitataan? Että se on, että siinä on hyvin paljon avoimia kysymyksiä, joihin komissiollakaan ei ole vastausta, mutta sitä haluaa. No sitten nämä älymittariehdotukset, mitä siellä on, niin lähtökohtaisesti ihan hyviä, mutta sitten siellä on tämmöinen vaatimus visualisoida tämmöinen reaaliaikatieto kaikille asiakkaille. Ajatus ihan hyvä, mutta että käytännön toteutus on todennäköisesti
aika kallis. Et jos me väkipakolla jokaiselle asiakkaalle semmoinen joku näyttö sinne asennetaan, niin se ei välttämättä ole se tie, mitä kannattaisi kulkea, vaan että niin kun annettaisiin mieluummin rajapinta ja sitten asiakkaat voisivat ihan halutessaan erilaisia näyttöjä asennella. Se, mitä on komission kanssa juteltu, niin se voisi olla myöskin tämmöinen verkkopalvelu. Se voisi olla ihan ok, että se olisi tämmöisen verkkopalvelun kautta tämä visualisointi. Mutta toki asettaa sitten tälle tietoliikenneyhteydelle jonkinlaisia vaatimuksia, ja kuka sen sitten järjestää, niin se on toinen kysymys kanssa. No sitten tämä vähittäismarkkinoiden tiedonvaihdon harmonisointi, niin siihen me myös vähän varauksellisesti suhtaudutaan. Siinä mielessä se on ihan hyvä asia, että jos meillä on yhtenäiset käytännöt tiedonvaihdossa isommalla alueella, niin siihen pystyy helpommin erilaisia palveluita rakentamaan. Mutta jälleen kerran hyvin kallis asia. Eli jos me lähdetään, jos se on jotain muuta sitten niin kuin tiedonvaihtoa, tai se standardi tulisi olemaan joku muu kuin meillä on käytössä, niin kaikki nykyiset järjestelmät täytyisi vaihtaa. Ja se hyöty sitten meille olisi kuitenkin aika rajallinen. Ja. Mikä ero tällä sitten siihen datahub-projektiin, koska siellähän just nyt harmonisoidaan sitä? Nimenomaan, joo. Ja tämä on niin kuin kansallisesti harmonisoidaan, mutta nyt sitten mentäisiin eurooppalaiseen harmonisaatioon. Ja sitten taas pienenä maana aina niin kuin harmonisaatio siinäkin mielessä, että jos meillä on joku oma ratkaisu jo olemassa, ja sitten jos se harmonisaatio johtaa jokin toiseen suuntaan, niin se on yleensä vaan kustannuskysymys, ja me ei saada sinällään siitä mitään hyötyä. No sitten tämä itse ASER-asetus, missä näiden viranomaisten yhteistyöstä säädettiin, niin se oli lähtökohtaisesti ihan ok, mutta sitten siellä oli tämmöinen alueellinen päätöksentekomenettely, oli vähän epämääräinen, niin siihen toivottiin tarkennuksia. Ja sitten yleisesti ottaen koskien kaikkia oikeastaan tässä paketissa tulleita ehdotuksia, niin siellä komissio pyrkii antamaan itselleen lisää valtaa tämmöisten delegoitujen säädöksien kautta, ja tätä me lähtökohtaisesti tai siihen varsin varauksellisesti suhtaudutaan, että se pitää olla tosi tarkka rajasta, että jos se tämmöisellä delegoidulla säädöksellä komissiolle jotain valtaa annetaan. Ja tässä sitten aika moni iso jäsenvaltio on kanssa niin kuin vastahankaan tässä asiassa. Sitten tässä vielä nämä asiat, mitä me näissä ehdotuksissa vastustetaan, niin kuin näkyy, niin lista vaan pienenee, että se on niin kuin lähtökohtaisesti ollut ihan hyvä sinällään tämä paketti. Niin täällä ehdotettiin näille kantaverkkoyhtiöille tämmöisiä alueellisia käyttökeskuksia, jossa sitten siirrettäisiin jonkin verran näiden kantaverkkoyhtiöiden toimivaltaa myös tämmöiselle alueellisesti perustettavalle yhtiölle. Ja tässä niin kuin tulee sitten kysymykseen se, että onko tämä nyt niin kuin, onko tämä ihan oikeasti tarpeellista, ja sitten tulee nämä vastuukysymykset, että jos me toimivaltaa siirretään, niin vastuukin pitäisi siirtyä, ja tämmöistä niin kuin toimitusvarmuuteen liittyviä vastuuta ei mielellään niin kuin jäsenvaltiot itseltään pois anna. No sitten siellä tämmöisten niin kuin kantaverkkoyhtiöiden erilaisten reservien ja muiden järjestelmäpalveluiden tuottamista rajoitettaisiin, että niin kuin ne Suomen kannalta ennen kaikkea tämmöiset nopeat häiriöreservit, niin niitä ei saisi enää kantaverkkoyhtiö omistaa. Tämä niin kuin lähtökohta ymmärretään kyllä, että niin kuin pitäisi olla mahdollisimman markkinaehtoista erilaisten kapasiteettien hankinta, mutta se, että jos me nyt pakotettaisiin meidän kantaverkkoyhtiö myymään ne omat assettinsa pois, joita harvoin tarvitaan, niin se joutuisi ostamaan ne käytännössä ne samat assetit takaisin joltain toiselta toimijalta, ja me nyt ei ihan heti nähdä, että tässä kovasti säästöä tulisi. Ymmärretään sitten, että jos sitä kapasiteettia tarvitaan lisää tai jotain poistuu, niin sitten nämä uudet voisivat olla tämmöisen niin kuin kilpailutuksen piirissä, mutta että niin kuin nämä nykyiset käytettäisiin kutakuinkin loppuun niin kuin tällä omistusjärjestelyllä. No sitten tämä kapasiteettimekanismien
hiilidioksidipäästöraja, niin me nähdään se ongelmallisena tämän meidän tehoreservijärjestelmän kannalta, että tosiaan meillä on siellä nyt niin kuin turve- ja hiililaitoksia ja kaasulaitoksia, niin joita ei juurikaan käytetä, eli niiden päästöt on minimaaliset. Ja jos me nyt sitten se päästöraja siihen laitettaisiin, niin näiden laitosten hiili- ja turve- ja kaasulaitosten osallistuminen reserviin estyisi ja meidän toimitusvarmuus käytännössä heikkenisi. Niin, miksi joku ajaa? Se on todennäköisesti se on Saksa-lähtöistä. Tämä on ihan niin kuin loppuvaiheessa tullut sinne jostain kabineteista. Saksa, joka tarvitsee reservejä kipeämmin kuin kukaan. Se on näin, lähtöä. Joo. Mutta niillä on jotenkin se, ne haluaa sitä Puolaa jotenkin kurmottaa siellä ylemmäärin. Ja ne hakee siis, niillä on, juuri niin kuin sanoit, niin niillähän on tämmöisiä reservejä kanssa ja ne perustuu puhtaasti hiileen. Ne sitten hakee tätä jotenkin niin, että uusille voimalaitoksille ei Tässä on tämmöinen ihan kommunikatiivinen juttu, että mä oon miettinyt sitä, että mitäs tähän mainoskampanja siitä, että fossiilienergia mahdollistaa uusiutuvan energian voimakkaan kasvun. Tuossa roolissa. Niin. Silloin ei tuota paljon saasteita, se on ihan pragmaattinen ratkaisu johonkin tulevaisuuden kriisejä varten, mutta jos me noin puretaan, niin sitten tämä koko uusiutuvan energian kasvu hidastuu, koska sitten vaan niitä poikkeustilanteita ei pystytä tekemään. Tolilla Jorman kanssa otettiin taas tähän tekemään ministeriöstä ehdotusta. Niin tämä on niin kuin sellainen ihan niin kuin viestinnällinen kampanja. Fossiilienergialla on pitkälti tärkeä rooli tässä koko transformaatiossa, mutta tuossa reservikäytössä. Joo. Kommentoin nopeasti tuolla, että en ehkä tuohon kampanjaan lähtisi mukaan, mutta tässä on se, että okei, että jos se olisi varmasti vaan se joku tietty ajattu reservi, mutta tuollaistahan voidaan käyttää hyväksi ihan tosi helposti, että sitten voidaan niin kuin pitää sellaisia laitoksia, jotka on päästy ja itse asiassa tuossa vielä alempi. Ei sillä ole merkitystä, kun ne käyttöönit on niin pieniä. Jos katsoo Inkoa, sillä kävi tunnin vuodessa. Onko eri maissa erilaisia käyttöasteita näillä? No siis toisaalta niin kun esimerkiksi UK:ssa on koko markkinan kattava kapasiteettimekanismi, eli kaikki tuotantolaitokset saa tukea. Niin semmoisissa tämä toki niin kun rajoittaisi sitten sitä, mutta toisaalta se on joka tapauksessa tämä on päällekkäinen päästökauppajärjestelmällä. Niin jotenkin tuntuu tarpeettomalta. No sitten siellä ehdotettiin tämmöistä uutta yhteistyöelintä jakeluverkon haltijoille. Me jotenkin ei nähty sitä kovinkaan tarpeelliseksi, että kovin massiivinen tämmöinen uusi organisaatio taas perustettaisiin. Varsinkin kun kyse on siitä, että pitää kuulla jakeluverkon haltijoita, niin siihen pitäisi sitten tämmöinen uusi elin perustaa. Että onko tässä nyt ihan oikeasti ollut näin iso ongelma aikaisemmin? Siis mihin ongelmaa toi vastaa, mikä tuossa perimmäinen? No se komissio perustelee sitä sillä, että jatkossa jakeluverkkojen rooli korostuu. Eli kun se hajautettu tuotanto tulee sinne jakeluverkkotasolle, niin sitten pitää pystyä niin kuin koordinoidusti saamaan jakeluverkonhaltijoilta näkökulmia. Okay. Ja jotenkin... Sitten niillä olisi tällainen yhteinen elin, joka niin. Voisi antaa sitten. Just näin. Ja tämä olisi vähän niin kuin vastaava, mikä kantaverkkoyhtiöllä on nyt tämä Enso. Joo. Enso ei, niin tämä olisi käytännössä samanlainen niin, järjestely, niin. Mutta sinne ei saisi osallistua pienet yhtiöt. Okei. Okay. Sitten niin kuin Suomellehan tässä ei ole niin kuin mitään järkeä käytännössä. Niin siellä olisi käytännössä sitten siellä muutama se. Iso, eli niin. Fortum ja Elenia ja Helen sitten, jotka sinne mahtuisi. Niin. Eli nämä, jotka on eriytetty, niin ne voisi tähän niin kuin osallistua. Niin. Ja toisaalta kenellä... myöskään olisi resursseja tähän osallistumiseen. No sitten vielä mitä vastustettiin, oli tariffien vahvistaminen regulaattorin toimista ja ylipäätänsä tämä niin kuin tariffiasia viemisen, eli niin kuin jakeluverkkotariffien ennen kaikkea vieminen EU-tasolle, niin tämä on kuitenkin lähtökohtaisesti aika pitkälle kansallinen kysymys, niin tuntuu tarpeettomalta, että EU:ssa ruvettaisiin säätämään, että minkä näköisiä jakeluverkon tariffit täällä pitäisi olla. Mutta näin, tässä oli nämä
Suomen kanta lyhyesti käytynä lävitse ja samalla tämä sisältökin.